we've recently gone through a time when there has been a heresy in God's kingdom. Myös olen ajatellut, kun on ollut tämä eri seuran aika Jumalan valtakunnassa. There have been those who have grown up in Zion, like these tares. On ollut heitä, jotka ovat kasvaneet Jumalan valtakunnassa niin kuin nämä ohdakkeet. And sometimes I think that this parable of the tares especially speaks to heresy. Ja monesti olen ajatellut, että tämä vertaus näistä ohdakkeista hyvin selvästi puhuu Jumalan valtakunnassa. Where the enemy sows into God's kingdom the seeds of heresy, and they don't show up for a while. Miten Jumalan valtakunnassa näitä eri seuran siemeniä kylvetään Jumalan valtakuntaan. And we can turn to but then eventually it comes forward like it happened with us. Heresy came and we realized that we didn't believe the same way. Eri seura tuli ja me saimme huomata, että emme uskoneet samalla tavalla. We were like the wheat and they were like something different, like a tare. He olivat niin kuin vehnä. Me olimme niin kuin vehnä, he olivat niin kuin nämä ohdakkeet. Then God, it was his time. Se oli Jumalan aika. To call his children from the church there. Kutsua hänen lapsensa siitä kirkosta. When the plant had grown to the point where you could see that there is a difference.